Kiitos kutsusta, hyvät ystävät, veljet ja sisaret. On kiva olla täällä. Ja Okkosta puheen ollen on kiva, että se juhla mainostettiin. Olin perustamassa Turussa Okkon ruotsinkielisen osaston 68. Ja siitä on aikaa. Kun me katsomme maailmaa, niin on paljon negatiivisia uutisia. Voi sanoa, että maailma tänään on aika tavalla murhenäytelmä. Ja kun me katsomme myös kirkkoa, varsinkin meidän rakastaa luterilaista kirkkoa, niin on myös paljon ongelmia. Ja kun ei enää oikein halua luottaa Raamattuun niin kuin kirkon perustana. Niin kuin kuulimme just tästä todistuspuheenvuorosta, niin myös ihmisten elämässä on paljon murheita ja vastoinkäymisiä. Ja yhdyn kyllä täysin siihen, että on taistelua. On taistelua. Ja siksi on hyvin tärkeää, että me rohkaisemme toisiamme. Ja siksi tämä on hyvä tilaisuus rohkaista toisiamme. Ja tämä on kyllä tämä illan nimi on erittäin osuva ja hyvä, Kuninkaan ilta. Ja haluan lukea pari jaetta toiseen korintolaiskirjeen 2. luvusta. Lähdin sitten Troakseen julistamaan Kristuksen evankeliumia. Ja siellä minulle avautui ovi Herran työhön. Kiitos olkoon Jumalalle, joka aina kuljettaa meitä Kristuksen voittosaatossa ja antaa meidän kaikkialla levittää Kristuksen tuntemisen tuoksua. Olemme, näin Paavali väittää, olemme Kristuksen voittosaatossa. Mutta miten tämä tapahtuu? Ehkä ei aina niin kuin me ajattelemme, että elämä on yhtä voittoa, mutta kuitenkin saamme olla mukana Kristuksen voittosaatossa. Kerron vähän elämäni varrelta ja miten Herra on johdattanut ja kuljettanut. Nuoruudessa teini-ikäisenä sain Herran kutsun, että mä lähtisin Herran palvelijaksi ja opiskelen teologiaa Turussa ja John Wikström vihki minut papiksi 73 ja silloin kun oli kysymys, että mihin ja missä mä aloitan ja vaimoni kanssa, Britan kanssa aloitamme työtä, niin muistan vielä puhelimessa, kun Wikström sanoi, että joo, det blev Hanko. Ja se oli tavallaan kyllä ei meidän tahtomme mukaan. Me olemme pohjalaisia ja mä olin haaveillut siitä, että ehkä saa olla esimerkiksi Vaasassa tietyssä seurakunnassa, mutta näin ei käynyt. Ja Hanko on Länsi-Uusimaa ja ruotsiksi sanotaan, että Västra Nyland, mutta hengellisesti myös Värsta Nyland. Että se on hengellisesti aika erämaa ollut ja siellä joku väitti, että siellä ei ole kukaan ollut herätystä. Me olimme siellä 3 vuotta, 73-76. Ja me saamme kokea siellä erittäin hienon ajan.
Nuoria tuli mukaan toimintaan, nuoria tuli uskoon. Hyvin paljon lapsia oli mukana. Nykyään on paljon byrokratiaa niin kuin myös pappien kesken, mutta tämä meidän kirkkoherra siellä Allan Högström, hänen niin kuin, työkuva selvisi hyvin äkkiä minulle. Hän sanoi, että mä hoidan vanhat ihmiset, sä oot vastuussa lapsia nuorisotyöstä, piste. Ja näin me mentiin, ja vaimoni, joka on opettaja, hän oli myös aluksi mukana toiminnassa. Ja se oli kyllä erittäin hyvä ja antoisa aika. En olisi kuvitellut, että siellä olisi ollut, niin kuin voi sanoa, vähän pientä herätystä. Ja sitten eräänä päivänä eräs lääkäri otti yhteyttä, Osmo Sinerva. Hän kertoi tämmöisen niin kuin jutun. Hänen vaimonsa oli ollut parantumaton vatsatauti. Ja siihen oli uhrattu tai satsattu hyvin paljon rahaa ja mikään ei auttanut. Ja sitten Sinerva kertoi, että ne meni Ulla-Kristiina Sjömanin esirukousiltaan Helsingissä ja sen mukana vaimo parani kokonaan. Ja sitten ne ehdotti, että nyt mä ajattelen, että me aloittaisimme myös tämä esirukousillat täällä Hangossa. Ja mä luulen, että se oli huhtikuu, toukokuu 76. Ja mä ajattelin, että aloitetaanko nyt niin kuin esirukousilta, kun niin kuin kausi on niin kuin loppumassa. Mutta kuitenkin aloitettiin, ja muistan sen toukokuun illan, kun sinne ilmestyi 150 ihmistä. Ja mä johdin sitä kokousta, ja Osmo Sinerva oli esirukoilija. Kyllä nämä kolme vuotta Hangossa oli hyvin niin kuin ratkaisevaa, jos ajattelen minun niin kuin työtäni niin kuin pappina. Ja mä koin, että saimme olla niin kuin mukana Herran voittosaatossa. Ja se oli kyllä hieno aika. Mutta meillä oli myös kutsu lähetystyöhön. Ja me olemme saaneet molemmat, niin kuin vaimoni ja minä, kutsun lähetystyöhön niin kuin erikseen molemmat, ettei toinen oli vaikuttanut toisen päätökseen. Ja me lähdimme sitten niin kuin Hangosta, ja kirkkoherra oli niin kuin surullinen. Hän sanoi, että hän oli ajatellut, että sinusta olisi tullut minun seuraaja. Hän oli niin kuin lähellä eläkeikää. Mutta me todettiin, että on parempi, että ihmiset ovat surullisia, kun jättää seurakunnan sen sijaan, että ne ovat iloisia. Että lähtekää vaan. No joo, me mentiin Suomen lähetysseuran lähetyskurssille 76 ja sen jälkeen Ranskaan, koska meidän niin kuin, lähetysmaa oli suunniteltu Senegal, joka on ranskankielinen maa, niin me mentiin Ranskaan opiskelemaan ranskaa. Ja meidän poikamme oli silloin 2,5 vuotta, Juhan, joka ensi vuonna täyttää 50. Ja silloin tämä opiskelukauden aikana niin tuli kirje meidän hyvältä ystävältä Stig-Olof Härnströmiltä, joka oli aloittanut työn Senegalissa 74. Ja hän ehdotti, että meidät sijoitettaisiin
kaupunkiin, jonka nimi on Fatik. Ja ne toiset lähetit olivat Buurissa, joka on rannikkokaupunki. Ja Senegal on hyvin kuuma maa ja tämä rannikkokaupunki oli sillä rannalla ja sillä tavalla oli vähän viileämpää. Mutta Fatik oli vähän niin kuin sisämaahan päin ja siellä oli erittäin kuumat olosuhteet. Ja me protestoimme ja ajattelimme, että eihän tämä ole nyt oikein, että te kokeneet lähetit olette siellä Buurissa ja me ihan vihreät lähetit, uudet lähetit lähetetään ihan uuteen paikkaan. Että tässä ei oli meidän mielestä niin kuin paljon järkeä. Mutta ei ne kuuntelevat meitä ja me menimme sitten Fatikkiin. Ja se oli pieni kaupunki. Siellä oli tämmöinen heimo kuin Serere-heimo. Se Fatik oli tämä Serere-heimon pääpaikka. Tänä päivänä on varmasti 2-3 miljoonaa Sereren kielisiä ihmisiä. Ja siellä me aloitettiin ja oltiin ensimmäisiä lähettejä siellä. Ja se oli hyvin ystävällinen kaupunki. Oli erittäin niin kuin hienoa olla siellä ja ihmiset olivat avoimia, iloisia, sympaattisia. Ja muistan, kun me 78, tultiin 77 syksyllä ja 78 me pidimme niin kuin ensimmäisen kokouksen ja olimme, niin kun siellä oli tapana vähän ranskalaisittain, kun tämä ollut ranskalainen siirtomaa, niin kun me jaettiin kutsukortteja. Ja se oli pääsiäispäivä ja kokouksen olisi pitänyt alkaa kello 20. Ja mä olin hyvissä ajoin siellä, mutta ei kukaan tullut. Odotimme ja sitten vasta 8:30 niin kun ihmiset rupesivat tulemaan ja paikka tuli täyteen. Ja oli 3 ihmistä, jotka lähettivät anteeksi pyyntöjä, että me emme millään niin kuin päässyt tulemaan, mutta olemme hengessä mukana. No ja, olisi paljon niin kuin kertomista, mutta sen voin sanoa, että siellä ruvettiin saamaan kutsuja niin kuin Fatikin ympäröiviltä kyliltä, että tulkaa pitämään kokouksia, tulkaa saarnaamaan, tulkaa auttamaan, tulkaa kaivamaan kaivoja. Siellä on Fatikon hyvin kuiva maa. Ja sitten niin kun syntyi uusia seurakuntia. Ja Fatikissa mä kävelin kerran siellä torin lähellä ja näin rakennuksen ja sain semmoisen ajatuksen, että se oli hyvä rakennus, 2-kerroksinen sementistä tehty. Että jos tästä voi tulla niin kuin tämä meidän lähetyksen niin kuin keskus. Ja se kypsyi sitten ja me pystymme ostamaan sen keskuksen. Ja siellä sitten me perustimme Raamattukoulun ja Raamattukoulun mukaan oli myös pappiskoulutusta. Ja siellä oli myös sitten myöhemmin Raamatun käännöstyötä, missä mun vaimoni oli Steve Olof Fernströmin kanssa mukana kääntämässä Uutta testamenttia. Että se on Fatikissa ja siellä ympäröivissä kylissä toteutui tämä sana, että meille avautui ovi Herran työhön.
Ja sitten kirkon keskus siirtyi muurista sinne Fatikkiin ja sieltä sitten, se oli sitten niin kuin, siitä tuli niin kuin kirkon keskus. Vaikka emme halunneet sinne, mutta Herra näki, hänen ajatuksensa on meidän ajatuksia paljon parempia. Mutta sen olen niin kuin huomannut, että saamme olla mukana Herran voittosaatossa, mutta se edellyttää, että meidän tahtomme, niin kuin Ulla-Kristiina Sjömanilla oli tapana sanoa, että meidän tahtomme on alistuttava Herran tahdon alle. Että niin kuin Herran tahto on se, joka saa niin kuin toteutua meidän elämässä. Se ei ole aina helppoa. Me taistelemme vastaan ja me emme aina näe Herran tahtoa. Me emme aina tajuta Herran tahtoa. Ja siksi, mutta tässä, kun me vaellamme Herran kanssa ja valvomme rukouksessa ja Raamatun lukemisessa, niin Herra ilmoittaa meille. Mutta samalla kun olemme Herran voittosaatossa, niin on myös taistelua, mistä kuulimme veljen todistuksessa. Ja kirkko Fatikissa, Senegalissa, luterilainen kirkko kasvoi, mutta syntyi myös hyvin vakava ongelma. Niin kuin, ehkä ei täällä niin paljon, mutta Afrikassa se on aika tavallista, että kirkon johtajalle niin kuin tämä valta tai tehtävä nousee päähän väärällä tavalla. Ja myös, että raha on niin kuin kiusaus. Ja näin tapahtui myös tälle kirkon silloiselle johtajalle. Ja se oli hyvin vaikea tilanne. Siinä oli todella henkien taistelua. Ja silloin kun oli taistelu kovimmillaan, niin saimme kirjeen tuntemattomalta uskovalta sisarelta Suomessa. Ja hän sanoi, että hän kokee, että teillä on hyvin vaikeat ajat. Ja hän myös laittoi niin kuin Raamatun jakeet niin kuin mukana siinä, miten tämä taistelu voi olla kova. Mutta hän sanoi, että hän niin kuin rukoilee meidän puolestamme. Ja se oli erittäin suuri ja ratkaiseva tämä kirje, joka tuli niin kuin siihen tilanteeseen. Ja me kiitimme Herraa siitä ja pystymme niin kuin olemaan ja menemään eteenpäin. Ja kirkko heräsi myös ja kirkon muut johtajat heräsi myös ja ne kutsui koolle kokouksen ja sitten tämä johtaja, joka on inhimillisesti hyvin, niin kuin, miten sanoisin, ymmärtävää, niin hän sai väistyä ja me saimme uuden kirkon johtajan. Ja se oli todella siunaukseksi koko kirkolle. No joo, 10 vuoden jälkeen me olimme loppusuoralla vaimoni ja muiden lähettien kanssa.
Ja saimme Uusi testamentti valmistui ja se tuli painosta kuukausi ennen pappisvihkimystä. Ja helluntaina 87 me vihittiin 10 uutta pappia. Ja ne saivat niin kuin, Uuden testamentin omalla kielellä niin kuin käteen. Ja se oli kyllä siunattua aikaa Senegalissa. Ja uhrauksia emme voineet käydä katsomassa sukulaisia ja vanhempia. Palkat olivat hyvin huonoja. Ja ensimmäisen kauden olimme melkein 4 vuotta ja sitten oli vähän lyhyempiä kausia. Mutta Herra hoiti ja Herra oli mukana. No lyhyesti jatkosta me jätimme Senegalin ja sitten hain kappalaisen paikan Pedersöre-församlingenista, joka on ihan Pietarsaaren niin kuin naapuripitäjä. Ja mä en saanut sitä kappalaisen virkaa. Olin hyvin pettynyt ja Herra johti sitten meidän tahtoa vastaan Helsinkiin, johon se ei ollut koskaan meidän suunnitelmissa. Mutta täällä saimme olla mukana Ulla-Kristiina Sjömanin esirukousilloissa ja se oli hyvin siunattua aikaa. Ja seurakunnassa, kun mä tulin kirkkoherraksi, sain uudet innokkaat papit, jotka kehittivät uudenlaisen vapaamuotoisemman Jumalan palveluksen. Ja se vetää tänään joka sunnuntai 60-100 nuorta ihmistä, nuoria aikuisia, nuoria perheitä. Ja se on ollut kyllä hyvin niin kuin rohkaisevaa ja myös niin kuin todistus siitä, että saamme olla mukana Herran voittosaatossa. Mutta uhrauksia on ollut, olimme kaukana sukulaisista ja Pohjanmaalta, rakkaalta Pohjanmaalta. Mutta me käymme siellä joka kesä, meillä on kesämökki siellä, niin se on sillä tavalla kiva. Ja nyt mä olen itse johtamassa esirukousillat Ulla-Kristiina Sjömanin jälkeen. Mä lopetan lukemalla niin kuin Efesolaiskirjeestä 3:20. Jumalalle, joka meissä vaikuttavalla voimalla kykenee tekemään monin verroin enemmän kuin osaamme pyytää ja edes ajatella. Hän antaa enemmän, mutta ehkä myös muistettavaa toisella tavalla kuin me useimmiten ajattelemme. Olkoon Herra meidän kaikkien kanssa. Amen.